maalissa kohta. Nyt päästiin maaliin, jipii. Näin. Hyvää iltaa kaikki siellä. Ai ai. On taas suihkussa käyty ja naama ajettu. Karvoista ja vähän päätäkin ajettu karvoista ja persereikää ajettu karvoista ja ihokarvojakin ajettu vähän karvoista. 5/5 on taas puhdas olo. Näin viikonloppua kohden. Nyt ihmiset, nyt se on syötävä tänä iltapalaksi vielä jotain herkkujen herkkua. Jääkaapissa ei ole, kun valot ei viitti ottaa enää leipääkään sulamaan. Niin se on tänään illalla herkuteltava. Kevyttä iltapalaa. Jaksaiskohan näillä? Toinen lähtee pakkaseen, jos yhden tollasen söisi iltapalaksi. Eikö sillä jaksa? Vitun paska tääkin taas. Ei toimi verkkomaksu. Miksei verkkomaksu toimi? Saatana, kattokaa. Mitä tämä vittu meinaa? Saatana. Haistakaa vittu. Miksei toimi? Miksei tämä toimi? Maksetaan sitä pankkikortilla, saatana. Vahvista. Kiitos, tilauksenne on vastaanotettu. Äkkiä sitä ruokaa, ettei me koomaan. Elimistö vaatii ruokaa. Äkkiä sitä kebappia. Rullakebappia äkkiä. Tehdään tästä vähän sekoitusta sitten. Illan herkkuhetkeä varten saadaan omia kunnon kastikkeita ja sekaan. Eihän ne ravintolan kastikkeet on mistään kotoisin. Tehdään tästä oma kastikepullo. Jolokia, tää ei oo muuten kauaa kestänyt. Tää on melkein 2-3 viikkoa sitten aukasin. Tää on nyt tyhjä melkein, voi sanoa. Partas tonne. Vielä ei paljon ollut enää. Saadaan vähän sitä potkua. Tässä on sopivasti, tässä ei ole liikaa. Herkkujen herkku. Saadasko täältä sitten jo tätä valkosipulia sekaan. Mahtuuko kaikki? Mahtuuko? Saadaan vielä ravistettua tätä. Noin. Muistakaa aina se ranneliike. Ranneliike on tärkeä. Siinä on. Ai, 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 kohta on bileet kielen päällä. No niin, nyt sitä herkkua tuli. Ai, mitäs täällä on? Täällähän on pepperoniakin muutama. Näkyykö? No, näytetään kohta. Pepperoni, ai ai. Kyllä suu napsaa. Suu napsaa nyt ihmiset. Ai. On herkkujen. Herkkujen herkku. Syökää tekin ihmiset terveellisesti. Jaksatten. Vaikka pyöräillä. Missä sitä Laslon herkkukastiketta on? Ai ai. Maiste taas.
Ai ai. Ai ai. On. On. Joo, evästä on. Ai ai. Nyt lähdetään herkuttelemaan. Että näihin kuviin. Hyvää yötä kaikille.